Hei, tervetuloa kuuntelemaan Topcastia, kenttätyön jackpottia. Topcastissa me ratketaan kenttätyön arjen ongelmia. Mä oon Simo Mäkinen, mä oon Leni-osakeyhtiön toimitusjohtaja ja perustaja. Leni-osakeyhtiö oikeastaan pääsääntöisesti palvelee nimenomaan kenttätyön toimijoita ja siellä liikkuvia ja toimivia asiakkaita. Moi, mun nimi on Saario Jyrki. Mä oon ton Simon kollega 2013 vuodesta. Simon kanssa yhdessä ratkottu näitä asioita yhteisvoimiin. Ja itellä kenttätyöhistoriaa tuolla menneisyydessä kohtalaisen paljonkin on tullut kiivettyä pylväisiin ja kaiveltua sähkökaapin peruja. On varsin tuttuja haasteita. Meillä olisi puhelu jälleen tuolla odottamassa, eli kuunnellaan mitä Virtasella on tällä kertaa. No moro, Virtanen taas tässä. Kuulkaa, mulla on vähän pallo hukassa. Meillä on ollut tässä kuukauden päivät ihan järjetön ralli päällä. Jätkät painaa pitkää päivää ja kalusto on koko ajan liikkeellä. Mä ajattelin, että nyt on tehty kunnon tiliä. Mutta hitto soikoon, kirjanpitäjä soitti eilen ja sanoi, että tämä viimeisin projekti meni nollille. Tai ehkä jopa vähän miinukselle. Miten se on mahdollista? Mä katsoin, että materiaalia meni, mutta kai ne on laskutettu. Nyt tuntuu siltä, että mä juoksen karkuun vyöryvää lumipalloa ja se voittaa mut silti. Miten mä tiedän jo projektin aikana, että meillä menee rahaa hukkaan, eikä vasta kuukauden päästä, kun se on myöhäistä? Kuulostus vähän siltä, että Virtasella taitaa olla säästöpossu aika lailla kohta siinä pisteessä, että se täytyy rikkoa ja kaivaa viimeiset lantit. Mitäs ajatuksia? Miksi Virtanen on sellaisessa tilanteessa, niin siihen voi toki moni asia vaikuttaa, mutta yksi semmoinen lähtökohta voi olla, että Virtanen on myynyt projektin tai jotakin työsuoritteita, niin ne asiakkaalle ei ole lähtökohtaisesti liian halvalla. Ja miksi sitten näin toimitaan, niin sehän voi olla niin, että Virtasella ei ole välttämättä kaikki tieto hallussa siitä, että minkälaiset ne kustannukset tämmöisissä projekteissa normaalisti on, ja jos sitä tehdään nyt sitten vielä projektiluontaisesti, eli vielä myydään esimerkiksi urakkamallilla, niin siellähän on toki aika tärkeää, että Virtasella on todella hyvä historiatieto toteutuneista vastaavista projekteista ja niiden tavallaan kustannusten muodostamisesta ja sitä kautta niin voi olla, että jos se on vääränlaista se tieto, niin se myydään jo alkuperäisesti niin väärällä hinnalla. Se, että se tulee Virtaselle nyt myöhässä, niin on toki sitten ongelma, joka on korjattavissa ja siihen on toki monenlaisia keinoja, millä se tehdään. Minkälaisia ajatuksia sulle tästä asiasta tulee? No itse asiassa mun mielestä yksi sellainen perisynti yrityksissä on hyvin monesti se, että loppupeleissä ei ehkä välttämättä niinkään se, miten niitä on suunniteltu ja miten niitä on hinnoiteltu, vaan ihan jo puhtaasti se, että asioita jää laskuttamatta. No tästä kuulee yllättävän paljon. Tämä on vähän sellainen asia, mikä yleensä asiakkaallekin saattaa olla, tai palvelun käyttäjälle vähän sellainen herkkäkin aihe, että se myöntäminen jo saattaa olla jonkunnäköisen kynnyksen takana, mutta jos miettii ihan yksinkertaisen laskelman kautta, mulla on työhistoriassa, aikaisemmassa työhistoriassa on ollut tekemässä asennusliiketoimintaa, niin kuin sanoinkin, ja meillä oli toimitusjohtaja, joka jaksoi aina muistutella liittimistä. Käytettiin tosi paljon liittimiä, joka hinta oli yli 50 senttiä kappale, ja niitä pyöri pakin pohjalla ja siellä hiasen perässä ja joka paikassa, ja niistä nyt ei ihan kauheasti lukua pidetty. Se oli aina se viikkopalverin muistutus, että muistakaa laskuttaa ne liittimet. Sitä vähän piti jossakin kohtaa outona, että no vittiin sen narista pienistä asioista, mutta sitten lopulta niin mä en oppinut myöhemmin ymmärtää sitä, mistä se oikein kumpusi se asia. Kun lähtee asiaa miettimään, mä teen ihan yksinkertaisen pienen laskelma. Mietitään sellaista yritystä, missä tehdään asennusliiketoimintaa, siellä on 3 jantteria asentamassa, ja jokainen jos hukkaa 50 kuukaudessa. Se ei ihan hirveästi tarvitse, että sinne ihan sen päähän jää joku sähkökaluste pyörimään tai just se liitinnippu tai jotain muuta. Se 50 hukkuu tosi helposti. Mietitään, että se kerrotaan 3, saadaan kuukaudessa hävikki 150. Se kun pistetään vuoteen, niin se on 1800 € vuodessa. Se nyt jo kuulostaa jonkunnäköiseltä summalta. Mutta nyt jos lähdetään miettimään, että mistä se 1800 on pois, niin loppupeleissä se on pois yrityksen tuloksesta. Niin, se on sieltä viimeisen viivan alta, kyllä. Se ei ole mistään muualta, vaan sieltä nimenomaan. Ja nyt jos tätä asiaa lähtee miettimään, tämä aukeaa tämä kuvio vähän paremmin, kun lähtee miettimään siitä, että kuinka paljon liikevaihtoa meidän pitää saada lisää, että me saadaan sinne viivan alle jäämään se 1800 € vuodessa.
No nyt jos mehän täytyy totta kai tietää, mikä on yrityksen keskimääräinen tulos tai minkälaisella tulosprosentilla yritys toimii, mutta jos ajatellaan asennusliiketoimintaa, niin se varmaan heiluu siellä jossakin, no okei, voi olla joku pakkasellakin, mutta jos puhutaan hyvästä tuloksesta, niin ollaan 8%. Joo. Mietitään vaikka sillä 5%. Kuinka paljon firman pitää saada liikevaihtoa lisää, jotta me saadaan tulokseen jäämään 1800 € lisää? Niin, jos sitä 5% kautta lähdetään laskemaan, niin mikä se lopputulema sitten on? Se on itse asiassa aika paljon. Se on aika paljon. Se on itse asiassa 36 000 €. Niinpä. Eli sun täytyy myydä, toimittaa ja laskuttaa 36 000 enemmän ja saada se raha sisään, jotta sä pystyt sen 1800 hävikin, joka on Niin, 50 kuussa. päät. Toi alkaa jo kuulostaa semmoiselta summalta, että se on vähän toinen kuin se 50 kuussa 3 asentajaa, mitä hukkaa, niin siinä tulee se karu totuus esiin, että se itse asiassa on sieltä liikevaihdosta kaivettava. Jos se 5% on se yrityksen tulos, niin se ei auta mitään muuta kuin tehdä se 36 tonnia liikevaihtoa. Viimeinen viima on armoton. Niin. Kyllä se menee. Joo. Kyllä. Se on hyvä huomioida siinä mielessä, että jos ollaan 3 miehen firmassa, niin 36 000 asennusurakka on yksi aika iso. Joo. Sille kyseiselle vuodelle. Ja se yksi iso voitaisiin jättää tekemättä ja räkiä kattoon. Taikka sitten ottaa se tulokselle sieltä ja muistaa vaan ne liittimet ja rasian kannet sun muut sitten toimintaessa laskuttaa. Näin se menee. Jos mietitään niitä syitä, minkä takia niitä asioita jää laskuttamatta, niin aika monesti se liittyy ehkä siihen meidän ykkösjaksossa paremminkin käsiteltiin niitä asioita, nimenomaan, että miten asioita kirjataan ja mihin ne laitetaan, mistä se tieto löytyy, mutta eipä mennä siihen nyt sen tarkemmin. Kyllä. No Virtasella oli selkeä ongelma siinä, että hän sai kyllä tiedon, eli jälkilaskentaa todennäköisesti Virtanen aika hyvinkin tekee, taikka Virtasen tässä tapauksessa kirjanpitäjä, mutta että jos se sieltä jälkilaskentana tulee se tieto, että tämä meni nyt niin sanotusti persiilleen, niin minkälaisia toimenpiteitä me voitaisiin tehdä silleen, että se Virtanen tietäisi ainakin jo siinä vaiheessa, kun se alkaa veneen, että nyt täytyisi alkaa jonkin toimenpiteisiin, niin mikä siinä voisi auttaa? Niin no, kyllähän nyt lähtökohta on se, että siitä työstä pitäisi olla vähän suunnitelmaa etukäteen siitä, että minkälaisia työmääriä siihen on laskettu sisään ja tietysti seurata niitä. Aika monesti siis nyt nimenomaan tähtään siitä näkökulmasta, että monestikin asennusliiketoiminnassa siellä materiaali on yksi kustannus ja työ on yksi iso kustannus ja sen työn seuraaminen on aika monessa paikassa kuitenkin se ykkösjuttu, mitä on hyvä seurata, se on kuitenkin kuluerältään iso ja sen työraportointi on tietysti semmoinen, että tiedetään paljonko, missä siinä mennään, paljonko se valmistumisaste sillä työmaalla. Se valmistumisaste voi ollakin vähän vaikeampi arvioida, mutta joka tapauksessa nämä 2 on mun mielestä semmoisia aika keskeisiä. Itse asiassa 3, materiaaliaika ja sitten se, että mikä on se tarjottu kokonaisuus ja minkälaisissa tilanteissa siinä milloinkin mennään. Niin tostahan se alkaa aukeamaan. Niin, eli tarkoittaa siis sitä, että ollaan projektissa puolivälissä noin ja 80% kuluista on jo käytetty, niin se pitää alkaa jo pikkuhiljaa toimiin, että saadaanko asiakkaalta mahdollisesti neuvoteltua lisärahoitusta tilanteeseen vai tiedetään ainakin, että ollaan ajamassa puuta päin. Niin just näin. Joo, kyllä näin se menee. Eli se reaaliaikainen, joka ei koskaan aidosti ole reaaliaikainen, se projektin kustannusten ja kannattavuuden seurantahan tässä nyt näyttelee isoa roolia ja tämähän juotaa pitkälti niin kuin siihen, että me saadaan kohdistettua ostot esimerkiksi oikealla tavalla, oikeaan aikaan, oikealle projektille ja sillä tulee se joskus pienempi osuus, joka liittyy nyt niihin tarvikkeisiin, mutta eritoten jos me saadaan ne työkustannukset, ne saadaan reaaliajassa sinne ja me nähdään sitten, että mihin suuntaan se projekti on menemässä. Niin aika harvoin tarvii mitään absoluuttista kirjanpidon tarkkuutta, vaan niin hyvin monesti meillä riittää jo sitten tieto siitä, että tuntimääristä esimerkiksi pystytään arvioimaan, että ei välttämättä tarvitse euroihin esimerkiksi töiden osalta, vaan riittää, että arvioidaan sitä kokonaistuntimäärää ja sitten toteutumaan. Tai sitten jos halutaan laskea niitä euroja, niin niistäkin pystytään laskemaan varmasti henkilön keskikustannuksella asioita jo ihan riittävällä tarkkuudella. Kyllä. No siellä Virtasella oli ongelma myöskin niiden materiaalikustannusten hallinnassa. Onko sulla siihen jotakin ajatuksia, miten sitä voisi kehittää? No materiaalien kannalta varmaan
ehkä se keskeisin haaste tulee nimenomaan niistä, mitä materiaalia ostetaan sille työmaalle varsinaisesti ja suoraan. Eli miten ne ostot tehdään, kuinka ne kohdistetaan ja mistä ne ostot löydetään ja tuleeko ne raportoitua niin, että esimerkiksi siellä kirjanpidossa vaikka nyt edes sieltä jälkilaskennasta saataisiin tieto siitä, että mitä sinne meni ja minkälaisia kustannuksia sinne muodostui. Tuossa on aika monta eri kulmaa, mutta ehkä mun mielestä tämä toki riippuu liiketoiminnastakin, mutta keskeisimmät haasteet varmasti tulee niissä työmaalle ad hocina ostettavista materiaaleista. Näistä varmasti joo, ja sehän on aika usein se tilanne sellainen, että kun sitä työtä lähdetään suorittamaan projektiluontoisestikin vaikka, niin me ei välttämättä tiedetä, että mitä kaikkea siellä tarvitaan, ja sitten se selviytyy, että nyt me tarvitaan tuommoista ja tuommoista tarviketta, se haetaan jostain rautakaupasta tai tukkurilta, ja jos ei se koskaan se hankinta päädy sinne kustannuksiin, taikka päätyy sinne sitten vasta liian myöhäisessä vaiheessa, niin tämmöisiä ongelmia, missä Virtanen on, niin luonnollisesti sitten joudutaan. Nimenomaan. Näin se menee. Yksi semmoinen, mitä me ollaan meidän asiakaskeskusteluissa aika usein huomattu, on se, että ei ole välttämättä aina tiedossa se, että kuinka paljon sinne asiakkaalla aidosti on tehty työtä ja minkälainen vaikutus sillä voi olla siihen liiketoiminnan kannattavuuteen, niin mitäs kokemuksia sulla tämmöisestä on? Niin, tuossahan hyvin usein tulee tilanteessa, jossa asentaja raportoi pelkästään laskutettavan työllä. Joo, niin näin. Niin on hyvin paljon hyviäkin esimerkkejä siitä, että sanotaan, että Suomessa meillä on aika hyvä työmoraali ja me ollaan aika nöyriä asiakkaan suhteen siitä, mitä me on tehty. Niin se ei välttämättä tässä tapauksessa liiketoiminnan kannattavuutta palvele kaikilta osin, eli tilanteessa, jossa työntekijä tinkaa asiakkaan puolesta. Eli hyvin tyypillinen esimerkki, vaikka ollaan asiakkaalla töissä ja päivä nyt ei mene ihan putkeen ja tulee vähän semmoista, jos on tällaista säätöä ja joutuu hakemaan vähän materiaaleja ja itse asiassa asentaja ei välttämättä tiedä, mitä kaikkea hänen toimeensa kuuluu tai mitkä kaikki on laskutettavaa työtä. Yleensä tullaan esimerkiksi niihin kysymyksiin, että onko töiden valmistelu asiakkaalta laskutettavaa työtä. Kuitenkin näin se yleensä on. Eli asiakas maksaa myöskin sen työn valmisteluosuudet. Ja se, että on oltu asiakkaalla 8 tuntia töissä, mutta laskulla näkyykin vain 4 tuntia, koska halutaan välttää ehkä se ikävä keskustelu siitä, että kauanko siihen homman tekemiseen meni ja näin poispäin, tai oliko siinä valmistelua ynnä muuta, eli epätietoisuutta siitä, mikä kuuluu laskuttaa ja mikä ei. Niin näistä aika usein tulee se tilanne, eli meillä häipyy näkyvyys siitä, mitä oikeasti on mennyt aikaa ja mitä sieltä on laskutettu. Ja toi on mun mielestä sellainen mittari, mitä mä aika usein suosittelen asiakkaille, että mitataan ne laskutettavat työtunnit ja mitataan sitten se, mitä menee muuhun, koska jos ei sitä mitata, niin siihen on tosi vaikea vaikuttaa. Kyllä. Mikä sulla on näkemys siitä, että mikä se ratkaisu on, että millä tavalla me saadaan toi helposti auki? No, toihan helposti työntekijän näkökulmasta kuulostaa oikeastaan kyttäämisen. Niinhän se usein tuntuu. Tästä tulee aika usein refyyli ja vastaisku sieltä työntekijän puolelta. Mun mielestä tärkeää ehkä on viestiä työntekijöille se, että tässä ei ole kyseessä nyt sen työntekijän kyttääminen, vaan se liiketoiminnan aito seuraaminen ja ihan perusmittareita, mitä liiketoiminnassa tarvitaan. Eli onko kyseisellä työntekijällä työpaikkaa, saattaa monesti olla kysymyksissä tässä tilanteessa. Eli kyllä nykypäivänä niin se vaatimus tehokkuudesta on kuitenkin semmoinen, mikä markkina määrittää. Eli jos yritys ei pysty toimimaan tehokkaasti ja laskuta asioita, niin monesti siinä käy sit niin, että joudutaan niin ikäviin YT-neuvotteluihin, kun ei enää kassassa raha riitä. Eli mun mielestä tämä on semmoinen keskeinen asia kommunikoida henkilöstölle, että miksi sitä seurantaa tehdään. Ja tämän jälkeen tietysti tulee kysymykseen se, että mun mielestä niin kuin esimerkiksi vaikka tuntipalkkasta ja miksei kuukausipalkkastenkin osalta, niin kyllä monesti suosittelen, että kirjataan se työaika ihan koko organisaatiossa, jolloin saadaan tieto siitä, että mihin se aika oikeasti kuluu. Se ajankäyttö on kuitenkin iso kustannuserä ja tärkeä mun mielestä mitata joka yrityksessä, että mihin sitä aikaa käytetään, jotta ymmärretään myöskin se kulurakenne siinä. Ja tietysti sen kautta, kun saadaan laskutustyö selville myöskin, niin pystytään vertaamaan. Ja siis toihan on ihan normaalia liiketoiminnan tehostamista ja parantamista. Joo. Mä oon nähnyt sen aika monesti, että jos se asentajaporukka esimerkiksi meillä tietyllä toimialalla, vaikka turvapuolella aika usein on niin, että asentajaporukka on myös kuukausipalkkasta, niin se on johtanut siihen, että siellä ei välttämättä sitten kerätä sitä
työaikaan liittyvää aikaa siinä määrin. Palkanlaskennallisesti ei tarvita. Niin, ja se johtaa sitten siihen, että asentaja sitten määrittelee, että näin ja näin monta tuntia laskutetaan. Ja se, mikä tuossa eriten niin kun esille on noussut ja mikä on niin kun mun näkemyksen mukaan niitä parhaimpia tuloksia tuonut, on se, että se laskutusvastuu siirretäänkin toiselle henkilölle, joka näkee, että paljonko sinne on aidosti käytetty aikaa. Ja tämä on johtanut sitten siihen, että se tavallaan kehtaaminen on niin sanotusti jonkun muun tehtävä ja sun ei enää tarvitse asentajana miettiä, että paljonko tästä nyt laskutetaan, vaan laskuttaja määrittelee sen, että paljonko siitä laskutetaan. Ja siinä kohtaa sitten ei enää kehtaamisilla taikka sillä, että tässä raportoinnissa nyt vähän kesti, laskuttaja tietää, että se kuuluu tähän palveluun, että se raportointi on osa sitä kyseistä palvelua, joka on laskutettavaa työtä ja sitten se tulee sieltä myöskin laskutettua. Ja meidän kokemus tästä asiasta on niin kuin monessakin yhtiössä sellainen, että se laskutusaste on itse asiassa noussut aika hurjastikin ja tavallaan investoinnit tai voisi sanoa investoinnit järjestelmiin tai tämmöisiin näitä asioita niin kuin edesauttaviin asioihin, niin saadaan sillä helposti kuitattua pois. Ja tässähän on kannustimien paikka ilman muuta työnantajalle, eli minkälaista laskutusastetta saadaan, niin sitä pystytään myöskin palkitsemaan työntekijää sen puolesta, jolla saadaan sitten vähän jopa ehkä se työntekijäkuntaan kilpailua siitä, että minkälaista. Ai niin, se tarkoitat, että kun laskutusaste nousee, se nähdään automaattisesti, niin perjantaina on pullat tarjolla tai jossain muussa. Se tilipussissa. Niin, taikka ihan suoraan, aivan totta kai. Niin, rahan takia mekin tätä tehdään. Kuka? Ei kyllä rakkaudesta ole. Niin on, näin se menee. Kenttätyö on meidän sydämessä. Yksi näin on. Ehdottomasti kyllä. Nyt sitten Virtasella on tämä ongelma käsissä, minkälaisen tavallaan ensimmäisen ohjeen sä Virtaselle tässä kohtaa antaisit? Hirveästihän tuossa on eri kulmia, millä asiaan voi vaikuttaa, mutta kyllä mun mielestä ehkä kannattaisi lähteä perusasioista liikkeelle. Ensinnäkin olla rehellinen itselleen, henkilökunnalleen siitä tilanteesta, lähteä katsomaan varmaan sen kirjanpitäjän kanssa. Tässä voisi yhdessä keskustella vähän, jos näkisi, mistä luvuista se alkaa se kannattavuus sakkaamaan. Tai helpostihan tähän löytyy 1, 2, 3 isoa tekijää, mitkä sen aiheuttaa. Ja niiden oikeastaan löytäminen ja sen jälkeen henkilöstön kanssa mun mielestä reilusti asiaa läpi, että nyt meidän täytyy muuttaa meidän toimintaa ja niin kuin kommunikoida se ihmisille ja lähteä siitä hakemaan sitten ratkaisuja, niin siitähän toi ryhti alkaa oikeastaan purkautua. Aivan niin. Kiitos. Siitä Virtaselle hyvä ohje. Se oli siinä. Kannattavuus ei ole tuuria, vaan valintoja. Jos sä teet kovaa duunia, niin sä oot ansainnut siitä sen palkan, mikä sulle kuuluu, ja niin ansaitsee sun firmakin. Kiitos. Tämä oli Topcast, kenttätyön jackpot. Jos aihe resonoi, pistä podcastin seurantaa tai laita meille viestiä linkkarissa. Kiitos, moi. Yes, moro.